Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja Suomen johtavalle ja YouTuben johtavalle porilaiskanavalle ja kaikille naisille oikein hyvää kansainvälistä naistenpäivää. Ja tänään tehdäänkin sen kunniaksi naistenpäivän porilainen. Tämä on ihan semmoiseen naiselliseen makuun. Ja Urpon katsojistahan vain 15% on naisia, mutta toisaalta naiset katsovat näitä Urpon videoita kauemmin kuin miehet. Että siitä kiitos kaikille naisille. Ja tässä meillä on ensimmäinen paahtoleipä nyt voideltu molemmin puolin hyvin. Ja sitten voidellaan myös tämä toinen voila tietenkin. Noin. Ja katsotaan, minkälainen tästä tulee tästä naistenpäivän porilaisesta Urpon tekemänä. Ja käytetään siihen tämmönen viimeinen Wilhelm-makkarapihvi. Laitetaan se tuonne. Noin. Ja naisiahan tuossa on hurmattu niin porilaisilla jopa lauluissa. Perspirantti Antti hurmasi Lämpörulla Ullan tarjoamalla pari porilaista. Ja siitä on tulossa itse asiassa Perspirantti Antin oma video on tulossa, tai hänen porilaisessa. Ja naistenpäivän porilaisessahan pitää olla muna. Se on ihan selvä. Ja nyt siellä tuli jo jollekin semmoinen kaksimielinen ajatus tästä, että munaa, mutta tämä on ihan vaan sen takia, koska munahan on tämmöinen hedelmällisyyden symboli. Niin sen takia laitetaan niin naistenpäivän porilaiseen munaa. Ja naisethan tykkää niin kuin munasta, että se pitää olla kovaa, niin tehdään tällä kertaa se keitetty kananmuna siihen. Ja semmoisista kuuluisista naisista tulee mieleen, niin Minna Kant. Ja Minna Kantin päivähän on tässä tulossa, niin silloinkin tehdään varmaan porilainen silloinkin. Ja saa nähdä, minkälainen siitä sitten tulee. Mutta nyt pistetään sinappikurkkusalaattia siihen tulee reilusti tänne näin. Ja tottahan porilainen tarvii myös sipulia. Sitä mulla on valmiiksi pilkottuna tässä tämmöistä makeata sipulia makeille tytöille ja naisille. Noin. Ja sitten laitetaan tämmöistä nonnassoossia tähän. Tällä kertaa, koska nonnahan on isoäiti, niin muistetaan isoäitiäkin tässä näin. Ja sitten laitetaan nämä kananmunat tuohon. Yritetään saada mahtumaan koko komeus siihen, ja saatiinkin näin. Ja tähän ei tule sinappia tähän porilaiseen ollenkaan, koska laitettiin tuota nonnassoossia siihen, niin. Ja tästä tulee ihan näin, laitetaan tuo tuohon. Ja sitten tämä makkarapihvi laitetaan siihen päälle. Näin. Ja tähän väliin sitten pyrätetään ketsuppia. Näin. Ja sitten vaan tämä paahtoleipä siihen päälle. Näin. Ja levy pois. Ja näin meillä on naistenpäivän porilainen valmis. Ja yritetäänpä saada siitä vielä sitten semmoinen edustava kuva. Kuva siitä niin kuin, no ei siitä kyllä tosta saa, mutta siirretäänpäs vähän kameraa, niin sitten siitä saadaan semmoinen edustava screenshotti
Noin, tosta otetaan. Nyt sitten tehdään semmonen operaatio, että sitähän pitää maistaa tätä porilaista. Maistamista varten se laitetaan tämmöisen porilaista hampurilaistaskuun, kummiko sitä nyt haluaa nimittää, ja se saadaan sinne sujautettua noin. Ja vielä laitetaan se oikein kunnolla tuonne sillalla. Ja nyt sitten maistetaan tätä porilaista. Minä luulen, että tästäkin porilaisesta tuli erinomainen, ja maistetaan. Kyllä. Kyllä tää on hyvä. Toi majoneesi sinapin tilalla pehmentää vähän tätä makua. Ja kananmuna tuo tähän semmoista vähän erilaista rakennetta ja hyvää makua. Ja kyllä tämä on erinomainen porilainen. Tehkää vaimoillenne ja tyttöystävillenne ja kaikille naisille niin porilaisia. Ja te naiset, jotka katsotte tätä vielä tässä vaiheessa, niin kertokaapa ystävättärillenne, että tämmöinen kanava on olemassa, että hekin osaisivat tulla tätä katsomaan. Ei siinä sen kummempaa. Tilatkaa kanava ja ei muuta kuin heippaa.